vaihto. Tasan yksi. Kaksi yksi. Vaihto 5-3. Thank you.
2. Pelataan ottelun toinen erä. Tuominen johtaa erin 1-0 ja syöttää 0-0. Thank you.
Vaihto 5-2. Piste, vaihto 3-7. Piste 8-4. Väärin. 9-4. Vaihto 5-9. Vaihto 10-5, eräpallo. Tuomiselle 11-5. Viisitoista sekuntia.
pelataan ottelun kolmas erä. Tuominen johtaa 2-0. Vaihto 7-1. Vaihto 8-2.